No niin, tervetuloa hyvät katsot uuteen videoon. Minä olen Mr. Matskulisti ja te olette pyytänyt Q&A-video. Instagramissa tuli joltakin ehdotus, että teepä Q&A-video, niin mä teen nytten ja sitten kysyin kysymyksiä Q&A-videoon. Ja sinne tuli aika roimasti tuli, tai no jonkun verran. Ja tänään vastaillaan niin. Ensimmäinen kysymys. Jos Kärppiä ei lasketa, niin mikä on sun lempi liigajoukkue? En mä tiedä. Ehkä Lukko. En oo varma. Koska tää on mä kannatan vain Kärppiä. En mä muuta. Mä vastaan tähän Lukko. Rauma Lukko. Vaikka se ei olekaan mun lempijoukkue, niin mä vastaan silti Lukko. Ihan sama. Sitten toinen kysymys. Ja onko sulla auto? Ei ole. Minulla ei ole autoa, valitettavasti. Auto, jee. Yeah. Joskus voi kyllä hankkia. Eka ajokortti. Paljon nousee penkistä. En oo käynyt pitkään aikaa niinku kuntosalilla, niin ehkä 5. En oo mikään painonnostaja. Tällainen. Kauan oot tubettanut. Ja millaista se on ollut? Mä oon vuodesta 2016 YouTubettanut siitä vuodesta asti. Ja minkälaista se on ollut, niin onhan tää ihan kivaa mun mielestä ja tehdä näitä videoita ja tälleen näin. Ja tässähän on mukavinta se, että saa tehdä teille sisältöä ja tälleen näin. Ja tää just teille tää sisältöä. Tää on tämmöstä Mr. Matskun tämmöstä omaa sisältöä ja tää on mun tyylistä. Suosittelen osallistumaan sitten Hulttiet Movie-levy-kilpailuihin. Pistetään tässä YouTube-puolella kutoslevyn kilpailukäyntiin. Ja jos te haluatte, mä mietin semmoista virtuaalista NHL-turnausta, niin laittakaa tonne kommentteihin alas, että haluatteko te osallistua siihen. Ihan, mä en tiedä sitten, miten se on nyt. Joko Xbox-turnaus tai ihan sekaisin tai tälleen näin. Mutta jos te haluatte osallistua, niin kommentoikaa tuonne alas ja mikä teidän nikki on, niin mä addaan teidät. Ja sitten voittaja saa sitten sen Hulttiot Movie-levy. Muuten vielä on aikaa siihen toisen levyn voittajalle. Siellä ei ketään osallistujia nytten, mutta kannattaa osallistua siihenkin vielä. Saatte Hulttiot-levy siitä näin. Mä en tiedä mitä mä teen sille, jos siihen ei tule osallistujia. Mä en vaan sitten arvo sitä. En tiedä. Mut siellä ois valmiina. Ja menkää osallistumaan. Linkki löytyy deskistä siihen tiettyyn kyseiseen videoon. Ja siellä on ne ohjeet. Jos haluat tulla haastamaan NRissä, laita sun nikki tonne kommentteihin. Tai sitten attaa Mr. Gamer Boys nikki. Ja eikä mulla tässä ihmeempää muuta. Tämmönen lyhkäinen Q&A-video. Jos haluatte uuden Q&A-videon, pistäkää 20 likeä tähän. Boom! Ja tulee uusi Q&A-video, tehdään siitä. Ja laittakaa kysymyksiä ihan tänne kommentteihin lisää, niin mä voisin ottaa niitä sitten sinne uuteen videoon. Ja tälleen näin. Ja ehdottakaa videoehdotuksia. Tässä kyllä tulee niin paljon näitä juttuja, että mä en tiedä, mitä muistatteko ja tälleen näin. Unohdatteko te jotakin, mutta koittakaa muista. Ja se olisi minun Mr. Matsku tähän, se olisi minun osalta tämän videon paketissa ja se olisi meidän osalta morjens. Muista pistää tilauksen kanava, muista heittää kelloa päälle. Ai niin se kello homma. Kello kannattaa pistää päälle, koska saatte kaikista uusista videoista ja striimeistä ilmoituksen ja niin, että missaa uusia videoita. Heti kun pärähtää video tubeen, niin heti se kello ilmoittaa teille, milloin tulee uusi video. Tulee puhelimeen ilmoitus. Jos teillä on ilmoitukset päällä YouTubesta, niin pistääkää nekin päälle. Ja koitetaan, että mahdollisimman moni tilaaja pistää ne, niin saa pääse heti tsiigaamaan, kun kerkeää. Ja heti kun tulee, niin pääsee heti tsiigaamaan sen. Teikö siinä ihmeempiä? Musta pitää itsestä huolta. Ja se olisi meidän osalta. Morjens!